No niin, tervetuloa pelitätleen kiottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ja valmentajat kertoo mietteet ottelun kulusta ja tapahtumista. Ja aloitetaan vierasjoukkueesta. Onnittelut pelit ole pelasi hienolla sydämellä. Tällä sydämellä varmasti voittaa jatkossakin näitä matseja. Meiltä tänään se sydän jäi tuonne Lempäälä. Meidän pitänyt kaivaa vaan se sydän sieltä esiin ja halu voittaa näitä otteluita. Ja lavantaiksi. Tässä on vähän hommia meillä ja mä luulen, että me jotenkin kaivetaan se kyllä esiin. Kiitos. Ja sitten kotijoukkueen valmentaja Petri Karjalainen. Ole hyvä ja kerro mietteet ottelun kulusta. No, mielenkiintoista lähtö tietenkin. Me on nyt 20% peleistä pelattu Lekia vastaan tähän sarjaan. Ja totta kai mielenkiintoisia pelaajia tulee vastaan niin kuin tänäänkin. Ja me oltiin erittäin sitoutunut ja saatiin onnistumisia. Ensimmäisen erän puolustamisessa meillä oli vähän haasteita, mutta joka parani sitten sen toisen ja kolmanteen erään, että kyllähän tuo Ilomäki, Korso, Kallela-ketju hyökkäyspäässä oli vaarallinen, mutta semmoinen kokonaiskuva on meillä erittäin tyytyväinen ja meillä on ihan liikaa näitä 3 pisteen voittoja tai yleensäkään voittoja ole, että tyytyväinen, että saatiin palkintoja, nyt huomenna harjoitellaan ja sitten lähtee perjantai, lauantai, Kajaani Vaasa-reissulle, että siihen taas kaikki energia. Miten Stikkinen pelasi hyvin? No, pelasi erittäin hyvin, että kyllähän Tikilläkään ei helpoimpia lähtöjä ole, että marraskuussa viimeksi maajoukkueen mukana tainnut pelata ja sitten yhden A-junnun peli, että kuitenkin aika marraskuun loppua pelataan ja loppua kohti varsinkin toisen ja kolmannen erän vielä kuormitin niitä tätä edellä mainitsemani ketjua vastaan ja puolustivat hyvin ja eihän siinä sekä Tikillä että Silferillä niin erittäin hyvä kiekollista pelaamista ja uskallisivat pelata. Ja toi kyllä niin kuin lisää avuja meidän puolustuspäähän ja samaten kokonaisuutena joukkueeseen. Että meillä ei montaa näitä pitempää reissua ole, että on se siinä mielessä varmaan lähtökohdallisesti erilainen. Mutta ei siinä oikeastaan sen erikoisempaa. Määrätyllä ollaan hyvä, että saadaan olla yhdessä pari vuorokautta ja tosi suuri osa sitä ajasta ollaan bussissa, mutta anyway, että hienohan se on, että on tällainen logistisesti järkevä reissu, että ollaan ensin Kajaanissa ja sitten Vaasassa, että kyllä niin kuin hienoja mukavia asioita, mutta sen mukaan eletään. Joo, ja vielä Kaipaisema teiltä kysyisin tuosta Korson suorituksesta. Kyllä se pelimies on, että yksi reeni alla ja tuohon joukkueeseen ja paikkoja loikuja paljon siinä taisi olla 14-2 noin paikat niiden ketjulla jotain vastaavaa ja ei vaan tänään sattunut meneen, että hyvä asenteinen kaveri, täys ammattimies. Jos ei muuta kysyttävää, niin eikö julisteta lehdistötilaisuus päättyneeksi. Kiitos.